kaikki Istanbul Taksimi auki ja tänään syödään ruokaa, mitä näkyy joka kadun kulmassa täällä Istanbulissa. Eli kebabia, miltä se maistuu, paljon se maksaa, kohta se selviää. Saattaa kyllä joku muukin ruoka tulla mukaan ihan vahingossa, ei koskaan tiedä. Tervetuloa mukaan. Tuossa näyttää oikein herkullisen näköistä kebabia, mitä tekevät pojat tuosta oikeastaan on tehnyt jo valmiiksi. Ja nyt jos alkavat annostelemaan, otin tyrymin, jos ymmärsin oikein, niin hinta on 40 paikallista rahaa, mikä on vähän euron. Katsotaan, pitääkö hinta paikkansa vai ei. Kohta se selviää, miltä se maistuu, onko hinta oikea. Tai jos se euron luokka on, niin on se edullista. Todella sympaattinen paikka kyllä tää on verrattuna noihin hälinäpaikkoihin, mikä tuolla turistialueella. Siellä tuntuu, että kaikki pyrkittää ruokaa koko ajan. Tämä ohi sai sen kävelee ihan itse ja sai palattua takaisin, mä näytti niin herkulliselta. Toista maistuukin hyvä. Täytyy olla kyllä joku väärinkäsitys, nimittäin ei tää voi maksaa vähän vielä euroa. Näyttää todella herkulliselta. Oikeastaan tää heitä mitään muuta vehnä taikinaa tai mikä lätty tää onkaan. Liha näytti hyvältä. Mun mielestä on kanalihaa. Mitä muuta täällä on välissä. Se varmaan selviää, kun alkaa haukkaamaan. Täytyy sanoa, että taikinaa on niin paljon, mitä lättyä on niin paljon, että nyt se maistuu vaan pelkästään taikinaa, että pitää päästä tuonne keskustaan kohti, niin sitten sen tietää, että maistuu usein mieltä, mutta ehkä ensimmäinen puras ei tullut mikään semmoinen hyvä, kertotutin vanha taikinaa. Uusi puras. Okei, maistuu nyt paljon paremmalta, kun pääsee tuonne lihaa ja suolakurkun ja tomatin joukkoon. Mä en tiedä, onko kastikettakin, ei ehkä mitään. Mutta ehkä mä ootin pikkusen enemmän toista. Ehkä tuo taikinalätty ei on paksu mulle, mutta ei missään missä huonon makuista ole. Maistapa tätä kanavaa pelkästään, mitä tää maistuu. On siinä niinku semmonen pikkuinen maku, mutta ehkä se voisi olla vähän enemmän mausteista. Tää maksoi se euro, niin tyytyväinen mä tästä on. Kohta se selviää. Lähdetään katsomaan mitä muuta ruokaa tätä löytyy. Täytyy sanoa kyllä sen verran, että oot siitä varmaan itekin voinut laittaa maustetta joukkoon, niin kuin moni muukin laitto sinne. Niin voi olla tässä oli tälläkö vikaa syöjässäkö paikassa, mutta kyllä hinta oli vähän reilu euro, eli 40 paikallista, mikä tekee joku 1,20 suurin piirtein. Halpaa, todella edullista. Tai muuttaa Istanbuliin. Sen verran jäi kaihertamaan se edellinen durumi, josta en ollut ihan niin tyytyväinen, että minkä makuusta se oli. Tai se oli hyvän makuusta, mutta siinä oli liian paljon täytettä. Niin tuli ottamaan tämmöisen vähän kalliimman patonkiin tehty kebabin, mikä hinta on vähän reilu 5 euroa, 200 jotain paikallista rahaa. Jos katselen näitä hintoja tuossa, niin 60 grammalla, niin se hinta oli 80 liiraa. Nyt menee rupit ja liiratkin sekaisin taas kerran. Tässä on tomaattia, suolakurkkua ja ranskalaisia seassa ja sitten tommonen hyvä rapea patonki, mitä ne paahtoo vielä tuossa erikseen. 150 grammaa kebabia. Onko tää hyvä, että tää selviää ihan kohta. On tää ehdottomasti parempaa, mitä se niinku dyrmi oli, mutta onko tää 5 euroa arvosta, se on eri asia. Mutta 150 grammaa lihaa maistuu hyvälle, suolakurkut hyvälle, tomaatit pressiä. Vähän kuivaa olosta tää on, mutta ne toi tähän ketsuppia ja majoneesia, jos haluat laittaa itse väliin. Auttaako se? En tiedä. En ehkä kokeile tänään. Ja nuo ranskalaiset tuossa leivän välissä, mun mielestä ne ei tuo niinku yhtään mitään lisäarvoa. Totta kai ne on kivoja näköisiä siinä, mutta maistuuko ne sieltä? Ei. Pikkuinen kastike olisi sopinut. Mutta on niitäkin ihmisiä, jotka ei halua mitään kastikkeita. Ehkä ne luottaa siihen, että se tuoreet maut, niin ne ajaa se asia. Ei tarvitse mitään niin sanottuja keinotekoisia mausteita siihen. Mutta kyllä tää hyvä makusta tää on. Kyllä tää nyt parempi on se dyrmi, mikä maksaa vähän reilu euro. Mutta kannattaako tätä maksaa 5 euroa? Sitä mietitään kohta. Täytyy kyllä sanoa se, että onhan tuossa syömistä. Kyllä maha tulee täyteen. Tarvii varmaan ihmetelläänkään, että se on täyttävää, kun sulla on 150 grammaa täyttä lihaa siinä. Puolikas patonki vähintäänkin ja siihen vielä kasviksen päälle. Ja kyllä siellä tulee maha täyteen, jopa pullukallakin, eli mulla. Eli voisit ottaa varmaan paljon pienemmälläkin annoksella. Eli niin kuin aiemmin sanoin, ei varmaan voi verrata sitä dyrymiä, mikä oli kananteen. Lihaa on paljon enemmän, mitä siinä dyrymissä oli. Onhan tää paljon parempaa, mitä se dyrymi oli, mutta kun sitä 5 euroa arvosta, niin kyllä mä ehkä sanon, että kyllä tää ehkä on. Kyllä kannattaa satsata ehkä vähän laatua ennen kuin hinta. Et suosittelen. Mut pikku kastike olisi ollut hyvä. Tätä katsoa mitä löytyy seuraavasta paikasta. Pikku hiukapolahan se iski, niin piti ottaa tonne paikallinen hampurilainen. Oliko tää Islak Hamburger nimeltään tommoisesta kojusta? Onko tuo katuruokakoju? No ehkä se on. Nyt tää maistuu. Se selviää kohta. En tiedä, onko tää kanavaa nautaa. Ehkä nautaa. No jaa. Tää on kylmää. Se ehkä vaikuttaa vähän tohon makuun. Ja tästä tulee ehkä mieleen semmonen niitä valmis hampurilaisia, mitä Suomessa on myynnissä. Mutta hintaa 25 paikallista.
Eli tekeekö se vähän vajaa euro? Ei kyllä paha hinta. Burgeri, jos sulla on nälkä, haluat halvalla jotakin, joo menettelee. Jos sä haluat jotakin hyvää, niin älä osta tätä. Ehkä voit löytää jotain paljon parempaakin samalla rahalla. Tai vähän laitat enemmän siihen lisää. Suolakurkkua tuolla välissä, jotain majoneesia ja tuo pihvi, niin ei tää niinku mikään älyttävän hyvää. Mutta ehkä jos on ollut lämmin, niin se olisi ollut vielä parempi. Ei muuta kuin seuraavaa paikkaa kohta. Taas kerran Töneri. Otin sen kanalla. Edullistahan tuo ruoka. Kanalla se on joku noin 1,5 euroa, sitten naudalla se on 3 euroa. Katsotaan kuinka paljon siinä ostaa lihaa. Veikkaa, että ei hirveänkään paljon tohon hintaa. Siinä on vaan se ongelma, että leipä on yleensä aika paksu, niin se leipä vie sen maun siitä. Tai se on se juttu siinä. Mutta siinä jos on jotain kastiketta, niin se ehkä voisi maistua paremmalle, mutta ei ikinä tiedä mitä tapahtuu. Mutta ainakin säästin rahaa 1,5 euroa ruuasta. Taas on rahaa tehdä jotain muuta, vaikka juo vettä paljon. Hyvän kokoinen tää kyllä on. Ja täytyy sanoa, että ei tää mitään döneriä oo. Tässä on tämmönen ranskan leipätyyppinen, mutta tää on tosi ropea tää ranskan leipä. Ja niin kuin äsken sanoin, että jos on 1,5 euroa, niin ei tää voi huonoa olla. Ei saa valittaa. Tässä on se ongelma, että kun tää leipä on niin iso, täytettä on vähän, tietenkin jos maksanut enemmän, niin täytettä on enemmän, niin se ekapuraisuus on paljon kivempi. Nyt se ekapuraisuus on leipää. Mun täytyy vähänkään jyrsiä tätä, että mä pääsen tonne kebabbiin asti, vai kerron kohta, että se maistuu. Kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä tuo liha on vähän mautonta, mutta mä veikkaan, että tuo leipä vie sen mau siitä. Toki täällä on aika lämmin tällä hetkellä, pitää muistaa sekin, että ei tuo ruokahalukaan kovin kohdalla ole, vaikka onkin pullukka. Voisi olla parempaa, jotain kastiketta se kaipaa. En mä tiedä, mä toistan näitä samoja asioita koko ajan. Sama oli Tyrmissä, sama oli siitä toisessa paikassa. Jotain kastiketta se vaan kaipaa. En mä sano, että se huonoa, mutta kyllä se voisi olla parempaakin. Leipä on tosi hyvä ja rapeita, mutta kyllä mä haluaisin syödä jotain muuta. Täällä on välissä myös ranskalaisia. Mä en ymmärrä näitä funktioita. Mun mielestä nää ei ole kyllä kovin häppöisiä tänne väliin, mutta näyttää tänään maistuu. Liha. Ehkä vähän kaipaa suolaa. Jalapeno. No on makua. Tässä on hyvä maku. Eli tällä välissä on tomaattia, suolakurkkua, ranskalaisia, salattia, kebabia, sitten iso leipä. Muutaman kokeilun jälkeen täytyy sanoa, että turkkilainen kebabbi ei ole ollut semmoisia, mitä mä oon odottanut. Johtuuko se musta todennäköisesti, johtuuko se sitten ilmasta, ei ole nälkä todennäköisesti. Jotenkin siinä vaan kaipaa, että siinä on enemmän vähän makua ja siinä on enemmän kastikkeita. Mutta suomalainen tollo Turkissa ei ymmärrä hyvän päällä. Mutta edullista tää on, ei tästä kannata valittaa ollenkaan. Tässä on ihan turha syyttää ravintolaa, että se on kuivaa. Nimittäin ravintolalla on tuolla jääkaapissa ketsuppia ja majoneesia, mitä voi laittaa siihen. Tai onko se jotain silisoosia. Jos ei itse turistana ymmärrä sitä voi hakea sieltä, niin sitten vähän turhaa valitella, että se on kuivaa. Eli ravintolalle pisteet. Ei muuta kuin seuraavaan paikkaan kohti. Katsotaan mitä syödään, varmaankin kebabia. Pikku hiukopala tässä iskee, vaikka on helkaten kuuma täällä, pakko sitä jotakin on syyä. Täytyy sanoa, että ruokahalu on kyllä aika kateeksi, johtuuko se kuumuudesta tai jostakin muusta, en tiedä, mutta tai ottaa haukun, otin tämmöisen paniinin, 40 paikallista rahaa eli vähän reilu euron. Täällä on salamia ja juustoa sekaisin. Aina paikallista tulee vähän niin lähelle istuu, nää tykkää tulla lähelle, mutta ei se mitään haukkaa. Tuo leipä nyt ei ole kovin kummoisen makuinen mun mielestä, aika pulla myös. Salamissa tulee ihan ok läpi, hyvän makuinen se on, juusto nyt ei ole mitään kummosta tossa, mutta hyvä sinäkin tähän hintaan, en valitse. Oletteko te yllättyneitä? Minä ainakin olen yllättynyt, no enkä oikeesti oo. Eli kebabbia taas kerran Istanbulissa. Mitä se tällä kertaa maistuu? Täytyy sanoa, että aiemman kokemus on vähän sellainen, että se on kuivaa. Voi olla, että se on kyllä ollut miehessä vika enemmän kuin ravintolassa vika. Ja se on makuja erilaisia. Toista tykkää paljon enemmän kastiketta ja toista tykkää paljon kuivemmalla. Mutta kuitenkin taas tyrmii, siellä oli 125 grammaa lihaa, eli kananlihaa pitäisi olla siinä. Siihen vielä limukkaa, hinta on 75 paikallista, eli se tekee vähän 2 euroa. Nyt se maistuu, se selviää kohta. Ennen kuin tuo kaveri ymmärtää suomea, niin se kävi mulle sanomassa tuossa, että tuossa on vielä chilijauhetta ja suolaa ja noita jalopeenoa, mikä halopeenoja ne onkaan, että laitan niitä sinne joukkoon ja maistuu vielä paremmalta. Se varmaan tiesi, että mä oon kierrellyt ympäri Istanbulia ja mä oon joka kerta sanonut samaa, että tää voisi olla enemmän mausteista. Jotain maistuu työtä, niin näyttää hyvältä.
Varmaan sanoo, että on dylumia ei döneriä. Otin ensimmäisen haukun tosta. Tässä on vähän sama ongelma kuin muissakin siinä mielessä, että se taikina on niin paljon, niin ensimmäinen haukku tulee vasta taikina. Eli pitää päästä tuonne syvemmälle, sitten voi kertoa mitä vielä joutuu ottaa uuden haukun, että pääsee tuonne lihahumppuun. No niin, nythän se alkaa maistumaan sieltä ja pääsi tuon taikinan syötyä pois tuosta. Maistuu hyvälle mun mielestä. Tämmöstä mä oon oottanutkin, eli paljon parempaa mitä ehkä aiemmat. Voi olla kyllä siitä niin sanota miehestä kiinni. Mutta toinen mikä on, mä laitan äsken vähän chilijauhoita tuohon, niin se voi olla, että se antaa mulle heti enemmän makua. Pannaan vähän lisämausteita, mitä tää sitten maistuu. Tuntuu, että ei ole niin kuiva mitä aiemmat on ollut. Tuossa ehkä enemmän tomaatteja, niin se antaa siihen raikkautta. Lisämausteita mitä laitoin tuohon, niin tuo hyvin makua tuohon lihaan. Eli kyllä mä täytyy sanoa, että aiemmassa paikassa on ollut itsestä kiinni, että mä en ymmärtänyt laittaa sen lisämausteita. Tuossahan on pöydässä varmaan ollut kaikissa paikoissa. Nyt vasta ymmärsin, joku mun kävi sanomassa siitä. Se oli tällä kertaa tällainen kebab-kierros Istanbulissa. Olisi voinut olla maukkaampaakin, mutta voi katsoa kyllä miestäkin peiliin, jos ei osaa itse ymmärtää maustaa ja kysyä mausteita lisää. Ja siitä mä oon vielä samaa mieltä, että kyllä ensipurakan pitäisi olla hyvä. Siinä ei saa olla niin paljon taikinaa mukana tai leipää mukana, mutta en oo pettynyt. On tyytyväinen, että tuli testattua kaikki nuo kebabimestat ja muutama muuta ekstra paikka siihen vielä päälle. Kiitoksia paljon kun katsoit tämän video. Nähdään taas joskus toivottavasti. Moro!